Tervetuloa Byyrin pariin. On jälleen se aika viikosta, kun puhutaan kotimaisesta jalkapallosta. Ja sehän meiltä käy. Tänään paikalla Double M. MJ. Eli Miro ja Miika ja niin sanotusti playmakerinä, pelintekijänä meikäläinen, eli Juhani. Ja hypätään he heti Veikkausliigan ihmeelliseen maailmaan. Ei aloiteta ehkä sieltä, mikä kaikilla on päällimmäisenä mielessä. Tai en minä tiedä mielestä tiedä, mutta mä ainakin mikä itselläni olisi mielessä. Lähdetään liikkeelle tällaista aiheesta, kun Inter on aloittanut nousunsa. Se menee siihen samaan niin kuin sykliin, kun se pääsee pelaamaan kotiavauksen. Ei se tule heti, mutta kyllä se jossain vaiheessa tulee. Se on ollut. Se on ollut kiva katsoa, että Veritas näytti ihan... En mä tiedä, onko siellä mitään ihan ihmeellisyyksiä tapahtunut, mutta on se nyt vähän. Mun piti ihan tarkistaa se justiin, mitä siellä on. Eli ilmeisesti lämmitetty tekonurmi sekä sitten päätyy valmistunut katsomo, joka on siis Ukrainan lipun väreissä. Mm-hmm. Okei. Okay. Tämmöisen uutisen bongasin, mutta en itsekään sitä nähnyt. Aika hienoa. On. Siis se on yllätti. Kyllä mä ajattelin, että se olisi niinku ollut sinimusta. Tämä kuulostaa aina pahalta, mutta Timo Furuholm käytti tätä myös Twitteristä, että hänelle kaikista tärkeintä on sinimusta tuossa vaalien aikana ja meni eduskuntaan. Niin, kyllä. Siinä oli muuten kommenttikenttä, oli ihan kohtuuvilli. Kyllä. Mutta en tiedä, siis tuohon Interiin nyt palatakseni, niin en mä tiedä, onko siellä mikään kriisi kuitenkaan ollut missään vaiheessa. Aika vähän kuitenkin pelattu vielä pelejä verrattu muihin. Mutta 3-0 voittu nyt Hakasta, jep. Kuitenkin Euroopan joukkueen ja homma lähtee pyörimään. Oletteko te ehtinyt katsoa, kuinka paljon Interin pelejä, miltä se on niin kuin näyttänyt? Mä katsoin noin koosteet tuossa nyt itse, koosteet tähän katsoa, että kun on päässyt matkustamaan tämän jalkapallon takia nyt ympäri poikin, niin on ollut aikaa katsoa se, mitä tuolla Korvessa Itä-Suomessa netti toimii bussissa. Niin kyllä mä sanon, että Petteri Forssell edelleen niin kuin mies paikalla. Että kyllä aika paljon siitä Lapikkaasta lähtee niin kuin tai sanotaan, että ainakin highlightteihin pääsee. Että ei ole kyllä päässyt vielä paukuttelemaan, mutta niinku avaaviin syöttöihin ihan hirveä määrä. Ja sitähän sieltä niinku kaivataan. On huippupelaaja. Ja se mikä aika yllättävää, että Pefohan ei ole ollut nyt niinku avauksen äijä automaattisesti. Että Vissi on kyllä pyöräyttänyt pakkaa sen jonkun verran ympäri ja hyökkäyspeliä ei rakenneta niin Forssellin varaan enää. Että siellä on ehkä niinku vähän enemmän erilaisia aiheita, mikä on ollut mun mielestä ihan mielenkiintoista. Ja kyllä mä väitän, että Interi tulee ylemmän loppusarjan paikassa taistelemaan, mikäli tämä meno jatkuu. Joo, katsotaan sitten, kun toi taas asettuu toi sarjataulukko. En mä tiedä, tuleeko tässä kaudella jossain vaiheessa sellaista, että kaikilla olisi suunnilleen sama määrä pelejä. Että ei tarvitse katsoa pistekeskiarvoa. Mutta ei mennä siihen, siitä ollaan nyt puhuttu paljon. Mutta myös Interiltä niinku hyvä homma, että esimerkiksi niinku Matias Ojala on nyt ikuisuuden jälkeen taas pelikunnossa. Et siinä on kyllä... Siinä on iso hatunnosto ukolle, mikä jaksaa kuntouttaa itseä, että pääsee pelikuntoon, että isoja loukkeja. Ja... Mielestäni päästä kihauttaa, mutta kun ei maistu, niin ei maistu. Se on semmoista, on vaikeaa. Helppo huudella täältä. On! Ja katsojia hei tuossa Interin kotiavauksessa 4490. On mielestäni ihan hyvä. On. Sanotaan, että aina kun Suomen futiksessa mennään niin kuin yli 3000, niin on jo paljon. Jep, se on ihan fakta, ei siitä pääse mihinkään. Tyylikästä tifoa ja kaikkea. Että... Turussa kaikki hyvin. Mutta Turussa alkaa pikkuhiljaa olla aika helppo niinku päätös tehdä, että mitä kannattaa, Tepsiä vai Interiä. Tepsi, no puhutaan siitä. Riippuu, jos on masokisti. Joo, niin, ykkösen aikaa lisää, mutta kyllä se laiva uppoo tällä hetkellä ihan omasta painostaan, sanotaan näin, että ei ole, rungon ulkopuolelle ei ole reikiä, vaan kyllä se sisällä heitetään vettä lattiolle sen verran, että näyttää niin kuin todella pahalta. Se on kyllä yhdenlainen työmaa, mutta katsotaan ykkösen osiossa, siitä jutellaan lisää. Hei sitten varmaan kaikkien papereissa mestarisuosikki Helsingin jalkapalloklubi. Oma mielipiteeni ei vakuuta. Se... Vaikeeta. Oh. Me puhuttiin siitä silloin, että jos joku joukkue pystyy niin kuin analysoida sen pelaamisen ja tehdä siihen jotain muutoksia, niin klubi olisi se. Mutta yksi semmoinen niin kuin kiinnekohta, mitä mä oon nyt saanut, klubi jakaa tuossa omassa sosiaalisessa mediassa, Instagramissa paljon storeja treeneistä ja näin. Se saatana tehdä mitään muuta kuin pelata tai tyhmiä pelejä ja ammutaan vapareet. Eiku rehellisesti, tässä on nyt, mä oon jumalaut kattonut sitä nyt viimeiset 3 viikon loppuun. Että siellä Hetemaa voittaa jotain pomputtelukisoja. Niin pitäisiköhän nyt oikeasti, onko sä niinku yhtäkkiä joku
Miksu päättää, Miksun tyylille, Muurisen tyylille, että ei pelata näitä tempopelejä, ettei kukaan loukkaannu. Me otti siis sitten meidän ohjeesta opin silleen, että kun se alkaa porukkaa loukkaantua, niin, niin nyt vaan palautellaan. Pääasia, että kaikilla on kivaa. Joo, joo, siellä ei tällä hetkellä yhtään kellään kivaa, mutta on se, siinä alussa kun sanottiin, että Koskela, että on se maestro, mutta nyt pitää alkaa näyttää sitten taas. Kun mä väitän, että jos tässä jollain alkaa niin kuin palli tutisee seuraavaksi, se on Koskela. Joo. Koska mun niin kuin, siis on tavallaan tosi epäedullista, hyvää duunia tehnyt, mutta kun niin kuin odotukset on niin korkealla, ja kun se pitäisi olla silleen, että jos sä pelat Maarianhaminassa niin kuin tasurin niin kuin eilen, niin eihän se nyt voi olla tyytyväinen. Ja kotkastasuri. Ja niin. Kotkastasuri. Että se on tavallaan liikaa nyt tullut jo kompurointa. Onko niin kuin mestaruus uhattuna? No ei nyt välttämättä. Ei vielä. Se, että niin kuin kuitenkin se oletusarvo on, että niitä pisteet tulee niin kuin tasaiseen tahtiin. Että tota, ja tuleehan sitten niitä pisteitä. Ja se on pisteitä. Niin. Pistet per peli. On. Et se on tällä hetkellä, niitä tulee. Et maalinteko-ongelma. HJK, mitä ihmettä. en tiedä. Voittaminen on vaikeet. Se on vaikeet. Mitä hei sitten, tuleeko herrasmiehille muita nostoja? Sarjan kärkeä on sitten yksi aihe, mutta niinku muista joukkueista vielä kakkosesta alaspäin. Ainakin yksi, mikä pistää itselleen silmään, niin edelleen AC Oulu nelosena. Ei ole ollut mikään suonenveto, vaan voi mennä pitkällekin. Sitten taas häntä päässä, niin VPS Lahti, Maarianhamina, 3 hännillä. Veikkaan, että sinne myös jää. Joo, toivottavasti nyt tuosta Lahdesta ei tuu niinku Veikkausliigan oma Everton. et siinä vaiheessa, kun se menee siihen, niin mä toivon, että se tippuu. Mm. Et nyt kun mietitään sitä, että jos Lahti olisi tippunut viime vuonna ja TPS olisi sitten noussut, niin olisiko Laurikainen TPS-valmentaja, en tiedä, olisiko siellä tapahtunut jotain. Niin ehkä tämä oli tällä kertaa parempi näin, mutta kyllä siellä Lahdetkin pitää asioita alkaa tapahtua. Joo, kyllä siellä on aika vaikea, että siellä on mitä 4 maalia tehty nyt, vai olisiko jopa 4 maalia, joo. Et kyllä siellä on aika vaikeaa tällä hetkellä. Ja tietysti yksi, minkä haluan itse ainakin nostaa, niin KTP myös, ollut kyllä todella positiivinen. Joo, 8. Joo. Ja raapinut aika isoja pisteitä kuitenkin Honka vieraissa, ja siinä päästään tietysti myös Hongan maalinteko-ongelmiin ja siitä, että kenet kannatti myydä, mutta se on asia erikseen. Sitten myöskin just tuo klubipisteet, mistä puhuttiin silloin KTP:llä ja muuten. Siellä raavitaan aika isoja pongoja säilymisen kannalta tällä hetkellä. Oh. Joo, ei varmaan oltu budjetoitu niin kuin HJK:lta pisteitä, mutta kaikki ottavat varmasti ilomielin vastaan. Tai Hongalta, niin. Se Honkaakin, niinkuhan se on irvokasta, että sulle valahtaa yhtäkkiä tilille kuitenkin ylimääräinen miljoona noista siirroista sinne, mutta tässä menee nyt siirtoikkuna kohta kiinni, niin mitäs sitten? No se on sitten ensi kautta varten, siellä ehkä saadaan Tapiolaan uusi katsomo. Ja hetkinen, Jeremenkon pelikielto onko nyt kärsitty? Joo, hän pelasi tuossa viime pelissä, oli muuten todella pirteä. Oli todella pirteä, kun katoin peli. On se kiva katsoa, kun se poika pelaa. Eikä varmasti ole vielä niinku ihan parhaassa iskussa, että veikkaa, tulee parantaa varmaan. Sanotaan, että niinku tällaisena highlight-kattojana, mitä nyt itse joudun senkin katsoa, ei ollut aikaa katsoa koko peliä, niin vähän semmoinen Forssell-tyylinen Interissä, että aina kun kyseinen herra on pallossa, niin aina tapahtuu niinku hyviä asioita. Eikö taklannut mun mielestä kertaakaan oikein? Ottanut opikseen. Vanha koira oppii. Joo, ei löynyt kankkuu Tapiolan mattoon kertaakaan, että kyllä se piti sen ylhäällä. Mutta oli siinä, olisiko Hongella ollut 20 vetoa siinä. Joo, pelissä, oli, mun mielestä. Kyllä, kyllä se niinku kertoo, että siellä tehdään ihan hyviä juttuja, mutta se viimeinen sitten vaan puuttuu. Et en tiedä, kenet tässä me puhuttiin silloin ykkösessä. Se oli tämä Salpa hyökkääjä. Huhtala. Niin joo. Että olisiko Huhtala sitten vielä semmoinen, minkä Honka voisi käydä napsia siitä semmoinen, että saataisiin maaleja tehty. Niin. Siinä on aika monen tuhkamat tarina. Et siihen nyt Espoo laittakaa Saloon viesti, vielä on aikaa. Laittakaa nyt jonnekin. Ja sanotaan näin, että kyllä miljoona riittää. Siinä saisi melkein markkasenkin varmaan. mutta siinä on aika iso CV. Siinä on kova CV. Mä miljoonaa sitä liikuttaisi. Kyllä. Muita mä mietin niin kuin nostoina, ennen kuin mennään tuonne kärjen tuntumaan, niin yllättävän tasainen, niin kuin pitäisi pari osastoa tällä hetkellä tuossa. Se on niinku pahan näköistä sinänsä, että niinku ylä- ja alaloppusarja näkyy nyt jo aika nopeasti. Aika selkeästi, joo. Niin. Kyllä se niinku putoamiskamppailu, jos yhtään mennään niinku
tällä formilla, mitä tää nyt muutama joukkue menee, niin se on niinku Maarianhamina, VPS, Lahti on se niinku kolmikko, ketkä sitten taistelee siitä, että suorasta putoamisesta sitten playeripaikasta. Kyllä. Se, mikä itseäni vähän pelottaa, on tuossa myös niinku Hakan tilanne, että varmasti niinku isot odotukset, kun on europelikausi ja pelaajat odottaa, taustat odottaa, kaikki ottaa niitä. Noutajahan siellä luultavasti tulee niinku ennen lohkovaihetta, ellei todella ihmeitä tapahdu, niin mitä sen jälkeen? Koska sitten, kun se iso lataus purkaantuu, niin minne päätyy Valkeakosken pojat, valahtaako kuinka alas, niin se on jännä nähdä, koska nyt seitsemäntenä ei ole peli ollut ehkä ihan niin hyvässä formissa kuin viime kaudella, niin en tiedä. Mm. Ei, kyllä se siinä vaiheessa, kun Lee Irving lähti sieltä, niin se oli aika tiedossa. Että niin olihan se oikeasti odotettavissa, kun se lähti. Se oli niin Ylikylän pelaaja. Jep. Koko itse sarjan, mikä on taas jälleen kerran asia, mitä mä en ymmärrä, Honka, Hoiko. Mm. Niin. Ja nyt Irving pelaa Al-Ahedissa. Kaikille tuttu. Joo, kaikille tuttu Al-Ahed. Niin sieltä väätään sitten tällä hetkellä. Semmosta on, mutta hei, kuulkaa. Olisiko teillä hetki aikaa puhua SJK:sta? Ei suostu häviä! Ei suostu häviimään! Mun piti, niin kuin muutama jakso sitten, vaan viime jaksossa lupasin, että otan joukkueen hieman tarkempaan tarkasteluun. Olen sanojen nimittäin mies, ja olen vähän nyt lähtenyt tonkiin lisää sitä. Ja jos miettii niin kuin faktoja, viime kaudella SJK keräsi 6 ekasta pelistä 1 voiton, 5 tappiot. Tilanne on nyt aika eri. Mm. Ja sitten jos taas miettii, miten joukkue on muuttunut viime kaudesta, siellä oli aika isoja lähtiöitä joka linjasta. Et Östi lähti klubiin, Hetemai lopetti, Jervis lähti hyökkäyksestä, mä en tiedä mihin se lähti, mutta kuitenkin niin kuin kokonaan pois liigasta. Et siellä on aika ison profiilin pelaajia lähti pois. Mutta niin kuin homma toimii edelleen. Mm. Et tilannehan on siis se, että 8 peliä pelannut, 20 pongoa, johtaa sarjaa. Joo, ja 0 tappio. Ja 2 päästettyä maalia. Yep. On. Tää on tää, anna mulle nyt toi. Ei heri. Joo, ei heri. Mä näin pre-seasonilla kävin kattoa SJK vastaan AC Oulu -matsia, ja silloin tää ei heri oli siellä, elikkä Arsenaalin putken käynyt ja junnu. Ja siis se on niin kuin Arsenaalista lainalla. Joo. Kesällä loppuu laina mielestäni. Joo. Okei. Okay. Elikkä siinä on niinku, ei mitään muuta kuin Uusitalolle, vaan uutta Roishia käteen. se oli ehkä vähän sellainen kompastuskivi, mitä kuviteltiin, että SJK:lla on, että Markus Uusitalokaan ei koskaan niinku ykkösveskari ollut. Sitten siellä on totta kai Otto Huhtanen, hyvä kirittäjä, mutta kyllä tuo Ovien Eijäheri on ollutkin todella hyvä. Et kyllä SJK, mä en näe syytä tällä hetkellä tässä, että miksi ne ei jatkaa sitä lainaa kauden loppuun. Että kyllä siellä toimistolla on kaikki. Niin, mutta jatkaako Arsenal sitä, kun se on mun mielestä just sen takia, että sitten kun Arsenal rupeaa valmistautumaan valioliigakauteen, niin se lähtee takaisin. Mutta onko siellä niinku niin, Arsenalilla oletuksena, että se olisi oikeasti ensi kaudella pelaavassa miehistössä? Aika vaikea uskoa, niin, että 20-kymppinen kaveri, joka on yhden kauden pelannut tai puoli kautta pelannut niin Pohjolassa. Niin, siellä on kuitenkin niinku Ramsdale. Niin, siis totta kai, mutta toisaalta just se, että niinku, kummasta saat sitten enemmän irti siitä, että sä menet pelaamaan vaikka U19 Premiin. Mutta kyllä mä sanoin, että pääsarja on pääsarja. Mä toivon, sitä varmaan seinäjokelaisetkin tällä hetkellä toivottavasti. Joo, tämä kuulostaa niin, ihan kuin mä olisin seinäjoa. Tämä on pääsarja, tämä on pääsarja, pysy täällä, kaikki on hyvin. On. Mutta pelillisesti, jos on katsonut yhtään pelejä, niin mun mielestä on niinku mielenkiintoisia huomioita, että Radetski, topparin tontille istutettu tai ollut siellä jonkun aikaa, niin aika hyvin tarjoaa sieltä tällaisia puhkovia syöttöjä, linjoja puhkovia syöttöjä. Että ne on niinku ollut mun mielestä todella niinku tehokas tapa, miten pallo saadaan nopeasti eteenpäin. Ja sitten siellä on niinku Moreno aika kova siskus ollut kärjessä. Että ei ollut ainakaan meikäläiselle niinku ihan hirveän tuttu kaveri. Ja mitä kausi ennakoita lukenut, niin ei kukaan ole ajatellut, että välttämättä mikään sateentekijä. Tai että vähän semmoinen uhka tai mahdollisuus. Mutta herra on kuitenkin mielestäni oli maali pörssissäkin ihan siellä niinku top kolmosessa. On mun mielestä ainakin top vitosessa. Joo, ja sanotaan, että se vähän pahalta tuntuu sanoakin sen, mutta esim. Mehun lähteminen pois ja lopettaminen ei ole tehnyt kyllä millään tavalla huonoa tuolle keskikentälle. Se on kyllä, siis toi tavallaan sääli, jos hänelle toivonut niinku paljon kivemmat jäähyvää sitten silleen, niinku, että olisi stabiili. Mutta ja sitten miettii tällä hetkellä, niinku, siellä on varmaan 2 Suomen, en mä sanoisi ehkä lupaavinta, mutta niinku todella potentiaalista junioria,
nuorta aikuista, Noah Laine ja Pyry Hannola. Jotka mä katsoin pre-seasonilla, kun nämä kaksi herraa pelasi keskellä. Wow. Wow. Siinä muuten pojat liikkuu ja on niinku todella, todella hyviä pelaajia tälle tasolle. Onko tota, mä en Noah Lainetta niin hyvin ton tunne, Hannola on jonkun verran seurannut. Klubista niin, myös Noahkin oli klubin alla nelosessa, kunnes kävi sit Saksassa testissä. Mutta onko hän profiililta enemmän semmoinen niinku rikkova keskikenttä, koska jos katsoo tilastoja, niin SJK on eniten rikkeitä koko sarjassa. Niin mä mietin, niin kuin, että kuka siellä rappaa, koska mun mielestä Hannola mä en usko, että se on. Ei, mutta se on, en osaa sanoa, mutta kyllä mä niin kuin itse näen tuon Noah Laineen niin kuin, myös TikTokissa erittäin ahkerasti jakaa omaa laukaisutreenejä ja muita. On muuten kiva laukaus, en tiedä, onko se hirveästi nähty vielä tällä kaudella. Mutta. Mä en tiedä, siinä on hyvä vaihtoehto SJK:lla koko ajan, koska toi Noah ja Pyry, niin siihen on sitten vaihtoehtoa myös vähän jämäkämpään keskustaan, mutta tuossa on kaksi sellaista artistia, mitä sanotaan, aika moneen tällä hetkellä Veikkausliigaseuraan otettaisiin varmasti sisälle. Kyllä. Mutta siitä, että kuinka paljon Noah rikkoo, niin liian vähän dataa omalle silmälle tällä hetkellä, joudun ikävä kyllä sanoa. Kyllä jostain löytyy. Ja se oli vielä, ehin juttelee nopeasti. Tuossa yhdessä jaksossa puhuttiin tuossa Diego Rojaksen punaisesta, mikä tuli tuulettaessa, niin sieltä tuli itse asiassa vahvistus kyseiseltä herralta itseltään, että ei muistanut, että oli kortti alla, kun lähti ottaa painan pois 90+3. Näitä nyt käy. Näitä käy, mutta enempää en lähtenyt kyselemään, että kuinka paljon tuli noottia, mutta onko tosiaan. Se klassinen liian isosta tuuletuksesta ei voi tulla. Se on muuten, toi pitää olla jengin sakkokassa, niin kuin siellä alhaalla pikkubrändille, että liian isosta tuuletuksesta ei sakkoa. Kyllä. Semmoinen, mikä niin kuin pelillisesti kulkee SJK:lla hyvin, mutta on myös muuten aika niin kuin hyvän olosta meininkiä. Yleisökeskiarvo on tällä kaudella 2272. joka nyt ehkä niinku numeroina niin vaikuttaa siltä, äsken nostit Miika asiaa, että aina kun menee yli 3 tonnin, tai että siihen pitäisi pyrkiä varmasti näinkin. Mutta sitten jos miettii asukaslukua, niin nopein, mikäli olen löytänyt oikeaa statistiikkaa ja laskupää toimii, niin 3,55 pinnaa seinäjokelaisista käy peleissä niin kuin tämän mukaan. Että kyllä siellä niinku ihan hyvin väkeä käy. Ja sitten jos vertaa, mun mielestä aika hyvä vertailukohta on VPS, samankokoinen kaupunki. Ja opiskelijakaupunki. Mä en tiedä, onko anteeksi, mä keskeytän. Mä sanon, että VPS on ainut seura, missä ei ole opiskelija-alennusta. sen on pakko. Onko tehnyt tutkimusta? Ei, kun sen on, mä en tiedä, mutta sen on pakko olla. Eihän ne saisi ikinä niin täyttää lipputuloa sieltä. Mutta jos miettii, että VPS kuitenkin sielläkin stadion rempattiin, että periaatteessa molemmilla kaupungilla on aika hyvät olosuhteet, mutta siellä yleisökeskiarvo 2079, eli vähän vajaa 200 vähemmän. Että en mä tiedä, kertooko tämä taas siitä kylmää totuutta, että suomalaiset ei ole urheiluhullua kansaa, vaan me ollaan niin kuin menestyshullua kansaa. Että nyt kun tavallaan seenioilla on hyvä buugi päällä, niin sitten väkeä löytää katsomoihin. Vaikea sanoa, mutta hyvä näin, koska olisi todella sääli, että siellä ei tavallaan elettäisi mukana joukkueen kanssa. Tämä tulee ilmaisen vinkkinä nyt Vaasaa. Että siis VPS Aprot. Okei. Okay. Niin kuin semmoinen kausikorttityylinen ja sitten sieltä saa haalarimerkki. Jos jollain. Voiko saa olla, että siellä ei ole mukana? Ei varmaan muuten ole. Hei, puhutaan suomalaisesta markkinoinnista. Ei varmaan ole VPS. Vaasalaiset hereillä. Oikeasti VPS Aprot. Sinne niin sellaisia, tiedätkö se pikkuolut kioskeja, niin kuin joka ikiseen kulmaan ja kaikista ongelmaa, no niin, mutta niin saa diiliin, se on sitten vaikka 8.30 se bisse, ettei ole 9.30 niin kuin Tampereella. Kaikki parhaat ideat tulee tämän pöydän ääressä. On. Tästä parantaa niin paljon maailmaa. Mä oon ihan väärissä hommissa. Jos tarvii esiin markkinoinnissa, niin hit me up, slide my DM. Se on niin tukos, ettei sinne kannata laittaa mitään. Joo, jatketaan. Kyllä. Ei mitään, mä menin ihan lukkoon. Tästä tulee niin hyvin juttu. Mutta siis SJK kärjessä edelleen. Ja muuten ehkä niin kuin Veikkausliiga aika hyvin perattu tässä kohtaa. Ehkä semmoinen huomio, mitä nyt kiinnitin ekaa kertaa, kun katsoin viime SJK:n peliä. Oletteko itse kiinnittänyt huomiota? Nyt täksi kaudeksihan TV-tuotantoihin panostettiin. Eli lisää kameroita ruudun lähetyksiä. Mä jotenkin itse heräsin nyt siihen, kun kuvattiin yleisöä.
Että kuinka paljon se niinku tavallaan luo tunnelmaa. Et nyt kun on enemmän kameroita, niin pystytään kuvaamaan muutakin kuin niitä pelitapahtumia. Totta kai niitäkin monipuolisemmin, mutta se, että saadaan siihen vähän niinku sitä fiilistä ja kaikkea muuta. Niin mun mielestä se on niinku tosi kiva, että me saadaan Joo. sinne niinku junnuja kameroihin ja vähän parempaa käsitystä siitä, että miltä näyttää ylipäätään ympäristöä tälleen. Et tervetullut lisä. Kyllä, munkin mielestä niinku selkeästi kyllä parannettu monella osa-alueella niinku noissa lähetyksissä. Ja sitten ihan tietty markkinointi ja kaikki muu. Et kiva nähdä, että kuitenkin yritetään tehdä tästä sitä pääsarjaa, eikö niin? On. Siis kyllä siellä taisi olla nyt niin kuin ottelus, mä en ihan tarkkaan muista näin jonkun pätkän, olisiko 12 kameraa käytössä lähetyksessä. Mutta ei varri vielä. Ei. Siinä mä veikkaan, että saadaan tänne jossain vaiheessa vieras, jonka kanssa päästään tästä tappeleen. Mutta se on tosiaan, 12 on paljon enemmän kuin yksi. Kyllä. niin kuin, musta tuntuu, ehkä, olisiko ollut kahdella kameralla jossain vaiheessa kuvattu noita matseja. Se on niin kuin se laaja kuva ja sitten siellä joku hosuu saatana menemään. Eteenpäin on menty. Asia, mikä ehkä meidän pitää selvittää, tai jos jollain on tietoa, niin pistäkää meille viestiä. Itseäni kiinnostaa suuresti, miten on katsojamäärät ruudun lähetyksissä kehittynyt viime vuosina. Eli mistä on lähdetty liikkeelle, kun Veikkausliiga siirtyi ruudun palveluihin ja minkälaisia katsojamäärät on tällä hetkellä? Joo, kun mä muistan, että sitten oli joskus juttua siitä, kun KuPS ja HJK tappeli yläloppusarjasta mestaruudesta, olisiko ollut näin, niin siitä oli silloin sitä dataa, mutta sekin oli joku tosi huono niin kuin käytännössä, oliko se joku 35 000 tai tällaista. Tämä vähän tutkii, kyllä mä luulen, että ne on aika hyvä. Luulisin, että se on avointa dataa niin. kuitenkin, en tiedä. Koitetaan kaivaa esiin. Jos joku tietää. Sanoma mafia piilottaa kaiken, lyö nollaa taakse. Classified. Sepä siitä ihanasta pääsarjastamme. Otetaan he vielä katsaus ykköseen. Ja voidaan ehkä lähteä siellä kärjestä liikkeelle. Knistan, number one tällä hetkellä. Knistan ja Eero Markkanen porskuttaa aika kovaa. Oh, se oli se just mitä ikuinen ykkönen podcastissa oli, että alle 5 maalia tai voittaa maalipörssin, niin nyt ollaan niinku siinä. B-vaihtoehto on B-vaihtoehto, se molemmat on niinku mahdollisia. Nyt. Niin nyt ei ole enää mitään muuta vaihtoehtoa, kun mentiin sen viiden yli. Niin, on, että kyllä Epalo homma hallus tällä hetkellä. Kyllä. Eero poika. Ja siis eihän ne, onko se 3 rankkaria, 2 rankkaria? 2 tai 3. Joo, ja sit joku saman verran täpi näin. Joo, tuolta muuten ihan nopeasti vielä tuli rankkareista mieleen yksi nosto, vielä Veikkausliigaa. Tiedätkö kuinka monta pilkkua on annettu? No sä tiedät, mutta tiedät sä, kuinka monta pilkkua on ollut tällä kaudella, kuinka monta on missattu? Oliks niitä, rankkareita oli joku 16-17, jotain, 16, ja niistä on missattu mun mielestä, olisiko ollut 54 pinnaa, että se oli, onko 7 tehty? Joo, se oli itse asiassa, mun muistaakseni se oli just 50 pinnaa, 16, 18. Okei. Jahan täällä ei ole mutulla. Niin, mutulla heitteli, joo. Ja mä tämän sen osaa sanoa, onko tuo niinku normaali statistiikka? Ei, siis tuo on ihan käsittämätöntä. Pelaako Veikkausliigassa Pohjois-Euroopan parhaat maalivahdit? Selkeästi. Oh, tuo onko meillä paksummat tolpat, en mä tiedä mikä siinä on. Mutta siis, kun sillehän on suoraan määritelty esim. Rankkarille oma XG-arvo. Joo, joo. Ja kaikille, jotka ei tiedä, mikä on XG, niin häivy pois täältä. Maali odottu. On. Ja se on mun mielestä 0.74, 78, mikä kertoo sitä aika lailla suoraan se fakta. Kyllä. En sitten tiedä, vaikuttaako sade siihen ja oikeasti kaikki. Niitähän voi mennä niin syvälle kuin haluaa, että ei siinä ole mitään. Mutta aika jännä, että alkukaudella niin kuin noin paljon missattu, että sen ymmärtää, että loppukaudella kun paineet kasvaa, että pää kestää ja sitten potkitaan niitä palloja katsomaan, mutta nyt ei ole niin kuin missata noin ja paljon. Ja nimenomaan, että veskat on ottanut paljon kiinni, että ei ole ollut niin paljon niin kuin ohi tai ylivetoja tai muut vastaavaa. Oikeasti veskat on ottanut hyviä koppeja. Mutta sori, että mä keskeytän. Tässä meidän ohjelmassa saa keskeyttää. Aina jos tulee hyviä juttuja, niin saa keskeyttää. Otetaan keskeytys tähän sekunniksi. Yes. Knisu kärjessä, ja sitten me katsotaan toiseen päähän, niin siellä onkin KPV. Siis herran jumala. Kokkolassa ei mene hyvin. Ja ei se sanota, että se alakerta, nyt kun me katsotaan tuota alakertaa, mitä tuolla on. KPV, ei voiton voitto, 7 peliä, sanotaan, että tämähän on melkein niin kuin tällaiselle verkkopelaajaslangille James Bondit 007, mutta on siellä onneksi siellä on nyt pari tasuria, mitkä varmaan lämmittää Kokkolas ihan pirusti. Ja sama juttu, JJK, ei mihinkään. Ja hei, come on, Jaro. Mitä? Mitä? Siis ei. Ei vaan lähde. Ei, siis tuo on...
Ja se budjetti ei todellakaan ollut mun mielestä hirveän pieni Jarollakaan. Ei ollut mitään. Ei ollut niinku... jakärkikahinoissa oli niissä joo. Budussa. Joo, että kyllä sielläkin niinku ollaan nyt niinku todella pihalla. Et, tässä on just kun puhuttiin siitä siirtoikkunasta. Tuleeko tapahtua jotain? Pitäisi aika tapahtua. Mm. Et siis se on ihan pakko. Mä en pelaajatilanteessa muista hirveästi tiedä, mutta kyllä se jotain tapahtuu. Kyllä se Jarossa, se on vähän Bedrefolk-alue kuitenkin, niin kyllähän se muutama taateli löytyy. Se on jännä ajatella jotenkin sitä Pietarsaari huudeja, että ja ylipäätään seuraa, perinteinen seuraa, pitkää veikkausikassa ja niin kuin menestystäkin tullut, mutta nyt on niin kuin monta vuotta ykkösessä mennyt, eikä niin kuin vakavasti hätyytellyt edes sitä nousua oikein, että siellä ei saada seuraavaa vaihdetta silmään. Ja mä uskallan väittää, että siellä on melkein joka vuosi varmaan ollut oikeasti myös tavoitteen nousta. No ainakin haaveena uskallan. Kyllähän siellä sitä niinku fyrkkaa ja just perinteitä ja muuta. Et mä veikkaan, että siellä ei olla hirveän tyytyväisiä siihen, missä ollaan. Niin, niin. Sitten siinä yhdeksänten käpä. Tää on aina... Mä välitä. No, kyllä mun piuhalle mahtuu. Käpylän tulkaa huuta. Käpä. Niin. Kapa. Mä veikkaan tuo semmoinen sija, missä varmaan tulee olemaan kauden päätteeksi. Toivottavasti on tossa. Mm, kyllä. Ja ainoa tavoitekin on varmaan heillä säilyy. Ihan varmasti. Et siinä oli se alku oli ihan ok, mutta nyt on se fakta, mitä ykkönen on, että se ei enää ole kakkosta tai kolmosta, kyllä. Vaan se on oikeasti niin kuin puolammattilaissarja jo. Et siellä pitää, ei ihan junnu, pelkällä omalla junnuputkella pärjätä enää. Mitäs sitten kasina? Halutaanko me edes puhuta? No puhukaa nyt, jos on jotain. Mulla tulee vaan paha mieli. Mä tykkään siitä, että niinku media on ottanut tohon nyt kans. Et siis ihan suora lainaus tuolta jostain, että niinku kaatuu vähän siihen omaan sisäsiittoisuuteen tällä hetkellä. Puhutaan siis TPS:stä, jos joku ei tiedä. Joo. Että TPS, sun pitää olla aito TPS-läinen. Turkulainen ei riitä, vaan TPS-läinen, jossa haluat niin kuin, toimia seurassa ja sieltä taputellaan selkää ja kaikki muut on ongelma. Meillä menee hyvin ja tosi hyvin menee, todella hyvin. Et siellä niin kuin, Kappe on pelastanut yhden pelin ja mä en tiedä, riski pyrkii selviytyä siellä, että yrittääkö se sitten veljensä saada tuonne seuraavaksi, en mä tiedä. Mutta kyllä siellä pitäisi ravistella ehkä sitten koko seuraa, ehkä vähän isommin. Ja mikä siis toikin on tavallaan vaikeiden päätöksiä edessä varmasti siellä ollaan toimistolla, koska kun miettii, että kohta oikeasti joudutaan heittää hyvästi nousuhaaveille, vai sitten ei kun ne on mennyt. Mä sanon nyt jo. Ihan. Mäkin väitän, että ne on mennyt. Niin, koska nyt alkaa olla se niinku paniikkinapin painamisen aika, että niinku jotain radikaalia muutosta, ja yleensä se on, että coachi vaihtoo. Oh. Mutta ei sekään seura niinku taloudellisesti ole. Ei pelasteta kyllä. Niin, en mä tiedä siis, mitä siellä pitäisi tehdä siis. Musta olisi kiva nähdä, että jos joku... Ottakaa veska pois. Tehkää jotain repäsevää. Musta olisi kiva nähdä, että tuleeko jossain vaiheessa joku niinku sisäinen ulostulo. Joku kertoo meille kaiken, miksi niin. Täällä menee näin huonosti. Mä veikkaan, että se kannattajat kohta, sieltä on pakko tulla jotain. Mä en ole nyt seurannut, että onko sieltä nyt alkanut tulla jotain, mutta jossain vaiheessa lärähdetään, että hei, eihän tässä ole mitään järkeä. Ja tämä ei ole niinku mikään yllätys. Sinänsä, jos on katsottu sitä pre-seasonia, joka pre-season ei kerro kaikkea, mutta se oli ihan skeida. Niin, niin. Se on niin kuin missään vaiheessa ollut lähelläkään lähteä. Ei. Et kyllä mä sanoin, että ei Laurikainen ole valmentaja enää. En mä tiedä, mikä siellä on. Pelaajamateriaali on semmoinen, että pitäisi olla ihan toisessa päässä, mutta se on. Niin, tossakin on vähän, mitä nyt on jutellut tuolla myös niin kuin tepsiä kannattavien kanssa ja näiden kanssa, niin, että onko se sitten se pelaajamateriaali sellaista? Kertooko se nimi selässä sitten se ihan kaiken? Ja tämä vähän, mitä nostit aikaisemmin Mehmet Hetemaan kohdalla, niin kuin se, että sä oot ollut joskus kova, niin ei tarkoita, että sä oot aina kova. On. Kaikki vanhenee samaa tahtia, että siinä ei niin kuin oikein pääse. On vain yksi atomu Tanaka. Tanaka. Siis kattokaa kärkeä, siellä on Eiffi, MP tai YMS, ei sieltä löydy niinku ton tason nimiä kuitenkaan hirveän monet selästä. Ei. Mikä on mun mielestä aika hyvä nosto justiinsa, että jos katsoo sit kakkonen, kolmonen tosiaan Eiffi ja MP, niin nuoreis Kloddei jengit täynnä, paljonko omia kasvatteja, samaten Salpalla, mikä on kans niinku ylemmäs kutosessa tällä hetkellä, niin mä jotenkin haluan uskoa siihen, että toi on se resepti niinku menestykseen. Nälkäisiä kavereita, oman kylän kavereita, ketkä haluaa pelaa sille niinku logolle, haluaa näyttää. Että niillä sitä niinku saadaan. Okei, se on Tepsissäkin riski ja Hämäläinen, ne ovat oman kylän... Joo. Niin, mutta no, niinku koska sä olet tepsiläinen. Niin, mutta siellä on mittarissa liikaa. Come on, punamusta, anteeksi. Menee oma sydän sykkiin yhtäkkiä. Mustavalkoinen,
että Tepsi sydän sykkii. Mutta kun sille ei, nyt, sille se ei riitä nytte. Se ei riitä tällä hetkellä. No, menepä sykkeet ylös, huhu. Otetaan, no emme tiedä laskeeko tämä yhteen sykkeitä. Helsingin IFK nelosena. Hei, homma lähtee toimiin. Mm. Se on sitten taas toisinpäin ehkä. Mä voin veikkaa niin kuin joka ikinen HIFK-kannattaja, jotka ton alkukauden joku pari ekaa peliä Suomen kappi mukaan lukio. Siellä on oltu silleen, että ei jumalauta taas. Niin, siis siellä on oltu ihan siinä tepsikannattajaveneessä, että no niin, nyt mennään. Kyllä. Mutta siellä herättiin, toisin kuin Tepsi, siellä herättiin just viime hetkellä niin sanotusti. Ja olihan siellä niitä loukkeja siihen alkukauteen, niin ne sitten näkyy. Mutta ehkä se kertoo sitten samalla kanssa, että sitä leveyttä ei ihan hirveästi ole. Mm. Ja hei, Tiaselle 5-0 peliputkeen. Jep. Oho, okei. Okay. Tämmöinen tilasto mennyt ohi. Hattu päästä. Et se on kova juttu ja samaan aikaan tämähän on ihan farssi tällä hetkellä tämä Knistanin tilanne. Et ne on niinku päästänyt 2 maalia jo. Ja peräkkäin siis otteluissa. Jiri, nyt haalarit takas päälle. Aletaan tekemään hommia. 2 päästettyä maalia. Toi on jännä niinku nähdä, mihin suuntaan kehittyy sarjataulukko, että ollaan paljon puhuttu. Mestaruusjuniolla on lähdetty liikkeelle hyvissä ajoin puoliksi kieliposkella niin sanotusti, mutta kuka siellä oikeasti sitten tulee niinku taistelee noususta, kenellä riittää niinku höyki, pelaajamateriaali, leveys ja näin poispäin, niin mielenkiintoista nähdä, mutta jos sieltä joku näistä top kolmosessa olevista niinku nousisi ensi kaudeksi liigaa, Knistan, Eif tai MP, niin en tiedä. Mikä toi on toi MP? No ei mietin silleen, sanotaan. Siis, niin sanotaan, mua ärsyttää. MP. mä sanon kans itse MP. Mutta sieltä kans yksi nosto, puhuit siitä asukasluvusta. Mm. Niin hauska miettiä silleen, että esimerkiksi Mikkelissä siellä on joku 55 000-60 000 ihmistä. Mieti, jos MP nousisi, siellä olisi 2 liigajoukkuetta, Jukurit, MP. 50 000 ihmisen kaupungissa, se olisi mun mielestä aika... Olisiko Mikkeli sitten Suomen niin kuin palvelupääkaupunki? En tiedä, mutta se olisi oikeastaan mun mielestä aika kova statsi. Tiedättekö te, tietovisa kysymys, mikä on Suomen pienin kunta, millä on pääsarjataso palvelujoukkue? Varmaan joku pesäpallojoukkue. Ei ole, lentopallo. Salo. Ei, Kyyjärvi. Kyyjärvi. Niin ihan vaan nippelinä, ihan vaan. Hyvä tietää. Tätä voidaan kysyä. Ihan opti content, mutta se tuli nyt mieleen näistä pienistä kunnista. Hei, tuleeko ykkösestä vielä muut nostoi pelaajista, joukkueista, tapahtumista? Sanotaan, että niin kuin nopeasti katsottuna, niin tässä on myös jälleen kerran tämä niin kuin sama, että Jäpsi, ehkä Salpakin vähän, SJK Akatemia, Eiffi, niin se on vähän sitä massaa, vaikka ne on eri kohdissa, mutta jotenkin mä en saa kiinni sieltä. Se oli niinku niin. jotain siellä. Jäpsistä muuten tuli mieleen, että sieltähän nyt lähti päävalmentaja. Mä en nyt muista hänen nimeä ulkoa, mutta... Erittäin hyvä pointti. Unohdin. Itse asiassa juteltiin justiin tästä eilen eri paikkaa. Terveyssyihin vedoten. Siellä on aikaisempaa sitten ollut tosi iso terveyshuolto ja lähti kuitenkin sitten valmentaa. Että okay. Hyvä, että nyt sitten niinku hyvänsä aikaa lähtee. Mutta se on kova homma taas sitten Jäpsille. Joo, ja kiva nähdä kyllä, että kuka sinne sitten tulee. Tuleeko Jäps futis backi? Niin. Viime kauden siis kaunis. Jep. Kaunis Jäps futis. Kyllä mä toivon sitä. Kyllä, järven päässä on hyvää kulttuuria. Hei, kuka voittaa ykkösen maalipörssi? Tällä hetkellä Eero Markkanen 6 häkkiä, Jesse Huhtala 5 häkkiä. Kyllä se on pakko sanoa se Markkanen. Se on, nyt mennään mitään muut vaihtaa sillä. Se on tehnyt yli 5, nyt voittaa. siellä, tähän maaliin pääsemässä. Yli 5 maali on rikottu, kuparina on puhkastu, tästä ei ole suuta kuin ylöspäin. Mä väitän, että maalipörssin voittaa Kasper Hämäläinen. Ja TPS nousee. Sä uskot TPS. Tiedätkö, mä voin sanoa sulle, että tiedätkö, mitä mä veikkaan, että mitä Kasper Hämäläinen voittaa. Se voittaa siis tossa... sanotaan juhannuksen jälkeen, niin se on Tepsin päävalmentaja. Palkinto sekin. Se on, koska se on kuitenkin aito Tepsi. Sanotaan näin, että kyllä mä niin kuin tolle annan suuremmat mahdollisuudet kuin sille, että se vaihtaa sen maalipörssin. Kyllä. Mutta hei, siinä alkaa olla hyvin perattuna Veikkausliiga 1 tältä erää. Mitäs meillä on tulossa sitten tuleviin viikkoina? Tulevina viikkoina aletaan siirtää katseita vahvemmin Huuhkajiin. Eli tullaan nyt vielä... mahdollisuuksien mukaan rantautumaan yhteen Veikkausliiga-peliin tässä tulevan viikon aikana. Ja sen jälkeen aletaankin sitten katselemaan, että miltä näyttää Huuhkajien tulevat karsintapelit.
Mikäli teillä tulee jotain aiheita, kommentteja tai muuta, mitä haluaisitte, että nostetaan esiin huuhkajiin liittyen, niin kommentteja tulemaan. Pyrimme niitä käymään läpi ja ottamaan aiheita esiin. Ja vieraita pitäisi olla tulossa nyt myös huuhkajiin liittyen. Kannattajaa, pelaajaa pyritään tänne repimään tänne Byyrin toimistolle, niin toivotaan, että tämä toteutuu niin kuin yleensä se toteutuukin. Kaikki toteutuu. Olemme silmät ja korvat auki, tavaraa tulee. Kyllä. Mutta hei, pistetään viikko pakettiin. Kiitos katselusta, pysykäähän linjoilla ja muistakaa käydä katsomoissa. Jalkapallo on parasta paikan päällä. Bye. Kiitos.